Kuinka pitkälle sähköpyörällä ajaa yhdellä latauksella? Jos sä katsot vaikka jotain sähköpyörän käyttöohjetta, niin siihen saatetaan sanoa 30–120 kilometriä. No mikä se on se oikea se totuus? Tutkitaan tänään, mitkä kaikki tähän asiaan vaikuttaa. Niin morjesta. Sähköpyörän käyttösäde tai range, mitä se ilmoittaa, kuinka pitkälle sille pääsee, niin sen laskentaahan on olemassa standardeja. Ainakin Saksan alan kauttojärjestö ZIV on tehnyt tämmöisen R200-standardin, jotta saataisiin vertailukelpoisia lukuja eri pyörien kesken. Mutta kaikki valmistajat ei käytä näitä standardeja. Ilmoitetaan vaan lukuja, joita tyypillisesti tällä pyörällä pääsee. Ja se haarukka, mitä ilmoitetaan, on hyvinkin laaja. Ja syy tähän on siinä, että siinä oikeasti vaikuttaa hyvin monet tekijät. Se on monen tekijän summa. Ja tänään me listataan 10 tekijää, jotka vaikuttaa, kuinka pitkälle sä pääset sähköpyörän latauksella. Jos lähdetään niistä ilmiselvemmistä liikkeelle, niin luonnollisesti se akun koko, ei siis välttämättä fyysiset mitat niinkään, vaan se energiamäärä, minkä se akku pystyy varastoimaan, vaikuttaa siihen, että kuinka pitkään sitä siltä pystytään purkamaan. Se voi olla 400, 500, 630, 750, jopa 1000 wattituntia. Ja tämä on ihan suoraan suhteessa siihen, että kuinka kauan me sitä sitten pystytään sieltä ottamaan pois. Toinen tekijä, mikä tähän vaikuttaa, luonnollisesti on sitten se avustuksen määrä, kuinka paljon se moottori sitä sieltä sitten sulle antaa. Eli ohjelmistossa on yleensä 3–5 erilaista tämmöistä ajomoodia tai avustustasoa valittavana, ja mitä rankemmalla avustuksella sä ajat, niin sitä enempi se syö sitä energiaa sieltä akusta ja sitä mukaan se range sitten putoaa. Sitten kun lähdetään tämmöisiin yleisempiin tekijöihin, niin jos ajatellaan pyöräilyä ihan yleisesti, oli sähköpyörä tai ei, niin esimerkiksi jos sulla on väkisessä maastossa ajettava lenkki, niin sehän on siis raskaampi ajaa. Ihan sä huomaat sen itse polkeessasi, että mäkinen maasto rassaa enempi kuskia ja niin se myöskin rassaa enempi sitä sähkömoottoria ja akkua. Eli energiaa otetaan sieltä akusta enempi, jos ajat mäkisemmässä maastossa. Maaston muodot vaikuttaa. Toinen tämmöinen hyvin tyypillinen ulkoinen tekijä, minkä kaikki pyörällä liikkuneet tietää, on tuulisuus. Jos sitä vastatuulta on sillä lenkillä, niin rankaksi käy. Ja ihan samalla lailla se syö energiaa siitä akusta, kun se syö siitä polkiastakin se vastatuuli. Eli tuulisuus vaikuttaa siihen, kuinka pitkälle sä sillä pyörällä pääset. Seuraavaksi voidaan ottaa vaikka rengaspaineet. Eli riippuen siitä, minkälaisella rengaspaineella sä ajat, niin se pyörälenkki on kevyempi tai raskaampi. Eli siinä on semmoinen optimi, milloin se rullaa hyvin. Ja tietysti tähän vaikuttaa sen varsinaisen rengaspaineen lisäksi myöskin se pintarakenne, missä se sun pyörä rullaa. Että onko siinä sepeliä, asfalttia, karkeata asfalttia, lunta, mitä hyvänsä. Niin tämä kombinaatio vaikuttaa siihen akun kulutukseen ihan samalla lailla. Ja kun meidän pitäisi muuttaa sitä sähköenergiaa sieltä akusta liikeenergiaksi, niin tietysti se, että kuinka paljon sitä massaa on, mitä meidän pitää liikuttaa, viedä vaikka sinne mäen päälle, niin sehän suoraan vaikuttaa siihen, että paljonko meidän täytyy tehdä työtä, eli paljonko meidän täytyy saada energiaa sieltä akusta pihalle, jotta me päästään sinne mäen päälle. Eli kuljettajan paino on yksi tekijä, joka vaikuttaa siihen rangeen, jota sillä pyörällä pääsee. Ja toinen suoraan ihan samalla lailla vaikuttava asia on se, että onko sulla kuinka paljon tavaraa mukana. Ajatellaan vaikka jotain kuormapyörää tai postinjakajaa. Hyvä esimerkki siitä, että postinjaossa paljon käytetään sähköpyöriä, mutta niillä on yleensä myöskin paljon lastia siinä pyörässänsä, jonka takia sitten se käyttösäde sillä pyörällä onkin suppeampi, koska sitä painoa siinä pyörän päällä on niin paljon liikuteltavana. Toinen esimerkki tästä postijakajasta on se, että jos se ajaa aina niin kuin postilaatikon välin, joka talon kohdalla pysähtyy, niin tämmöinen ajon rikkonaisuus vaikuttaa myös siihen tavallaan siihen energiatalouteen siinä pyörässä. Ihan sama, jos me ajatellaan jotain autoilla ilmoitetaan, että kaupunkikulutus on isompi kuin joku matka-ajo, niin sama ilmiö on tässä. Eli jos se on kovin rikkonaista se sun ajos, että sä pysähdyt ja lähdet, niin se syö enemmän energiaa, kun sä joudut aina kiihdyttämään uudestaan ja uudestaan siihen matkanopeuteen sen pyörässä. No sitten kun vielä palataan näihin sähköpyöräspesifisiin kysymyksiin, niin se ulkolämpötila, missä sä ajat, vaikuttaa siihen, kuinka se akku antaa sitä energiaa. Eli tämä perustuu ihan siihen kemialliseen prosessiin, mikä siellä akussa on. Eli olisi suotavaa, että se akku on lämmin, kun sä lähdet ajamaan. Se tuottaa hituisen lämpöä se prosessi siellä akussa, mutta yhtä kaikki, niin mitä kylmempi se akku on, niin sitä vähempi se pystyy antamaan sitä energiaa. Se käyttösäde lyhenee sitä mukaan, mitä kylmemmässä sä ajat. Ja täytyy muistaa myöskin se, että jos sä kytket siihen pyörään
paljon sellaisia oheislaitteita, jotka käyttää sitä pyörän akkua. Sanotaan nyt vaikka pyörän valot, mikä on toki erittäin kätevää, että se pyörä saa valoihin virran sieltä pyörän akulta, niin sun ei tarvitse niitä valasimia erikseen ladata, mutta omalta osaltaan vaikka se pieni virrankulutus jollain LED-lampulla onkin verrattuna siihen ajomoottorin tarvitsemaan, niin siltä osalta ne kuitenkin sitä akkua käyttää samalla lailla kuin jokut paikannimet ja muut oheislaitteet. Ehkä tämä listan pituus kertoo jo vähän siitä, että minkä takia se pyörän myyjä ei kerro sulla mitään yhtä eksaktia lukemaa, että kuinka pitkälle tällä pyörällä pääsee yhdellä latauksella, koska siihen vaikuttaa niin hyvin moni tekijä ja se myyjä ei niitä kaikkea varmasti, vaikka vähän kyseliskin sun käyttötarkoitusta, niin tiedä. Onhan tämä vähän semmoinen niin kuin asennekysymyskin tämä käyttösäde, että pitää vaan niin kuin ajatella sitä asiaa siltä kantilta. Vähän niin kuin joku sähköauto, että kun se auto seisoo, niin pistetään sen lataukseen. Eikä odoteta, että se tankki menee tyhjäksi ja lähdetään sitten tankille, jolloin pitäisikin jo kohta taas ajaa. Niin tässä on vähän sama, että tankataan, ladataan sitä pyörää silloin, kun se on jouten. Ja jos on vaikka pitkä työmatka ja miettii, että uskaltaako tällä nyt sähköpyörällä ajaa, että jos se akku ei riitäkään, niin voi miettiä vaikka, että pitäisikö hommata toinen laturi sinne työpaikalla, jolloin sitten tarvitaan, että se voi ladata kummassakin päässä matkaa, niin sitten ei tule tämä käyttösäde ongelmaksi. Ja jos tuntuu, että sun kaveris pähkii näitä samoja asioita, että miksi samanlaisella pyörällä hän pääsee eri matkaan kuin sinä, niin laita tämä video hänelle jakoon. Kiitos kun katsoit tämän videon, nähdään taas ensi viikolla. Moi moi! Jos taas pyörän latausaika muodostuu ongelmaksi, sehän on siis joka tapauksessa monia tunteja, niin kannattaa muistaa se, että latureita ja niitä latauslaitteita on eri tehoisia samallakin valmistajalla ja usein se laturi, joka tulee sen pyörän mukana, ei ollenkaan ole niistä tehokkaammista päästä.